Moi! Tässä puhuu Suvi Niemikapee, tämän nauhoituksen tekijä, ja tervetuloa opiskelemaan ekologiaa ja ympäristöekologiaa. Tässä ekassa nauhoituksessa katsotaan vähän, minkälainen tämä maapallo on elinympäristönä, määritellään ekologia ja ympäristöekologia käsitteenä. Katsotaan vähän erilaisia tasoja, millä ekologi tykkää luontoa tutkia, ja sitten lopussa otetaan vielä tuo kestävä kehitys ja ekosysteemipalvelukäsitteet käsittelyyn. Nyt hyvä kysymys, mistä lähtee, on varmaan se, että minkä takia nyt tässä kuvassa näkyvällä pallolla on elämää. Tai oikeastaan paremminkin, mitkä tekijät sen maapallolla mahdollistaa. Me ei olla elämää löydetty muualta maailmankaikkeudesta. Sitä todennäköisesti siellä on, ainakin kaikkien laskelmien mukaan on hyvin todennäköistä, että elämää siis muuallakin avaruudessa on, mutta me ei olla sitä vielä löydetty. Astrobiologit toki sitä kovasti koko ajan tutkii. No, mitkä on nyt niitä tekijöitä, jotka mahdollistaa elämän maapallolla? Ja yksi asia on tietenkin se, että tämä meidän pallo tässä sattuu olemaan oikealla etäisyydellä auringosta, noin 150 miljoonaa kilometriä. Ja se on hyvä etäisyys, se on kiva etäisyys, se on sellainen etäisyys, että semmoinen aine kuin vesi pysyy sulana ainakin suurimmassa osassa maapalloa suurimman osan ajasta. Eli meidän etäisyys auringosta tekee sen, että täällä on elämälle suotuisat lämpötilat. Eli se on kauhean oleellista. Jos nyt miettii vaikka noita kahta sisempää planeettaa, Merkurius, Venus, niin ne on aivan liian lähellä aurinkoa, jos mietitään sitten elämälle suotuisia olosuhteita. No, tähän etäisyyteen auringosta liittyy sitten tosiaan tämä vesi ja veden sulana oleminen. Vedellähän on kauhean suuri lämpötilahaarukka, että se pysyy sulana. Ja se on tosiaan yksi tekijä, joka mahdollistaa sitten sen elämän esiintymisen maapallolla. Vesi on oleellista elämälle, tämän te varmaan tiesittekin jo. Me ei tunneta mitään elämän muotoa, joka ei olisi riippuvainen vedestä. Ja solussa esimerkiksi suurin osa sitä solusta on vettä. Miksi se vesi on niin oleellista? Miksi vesi on elämän ehto? No, vedellä on paljon hyviä ominaisuuksia, se varaa aika kivasti lämpöä muun muassa. Tärkein juttu on kuitenkin se, että se toimii hyvänä liuottimena ja monet elämälle oleelliset kemialliset reaktiot tykkää tapahtua vesiliuoksissa. Eli vesi on hyvä liuotin ja kemialliset reaktiot tykkää tapahtua siinä. No, mitä muuta elämä vaatii kuin hyvät lämpötilat ja vettä? No, se vaatii tietenkin niitä rakennuspalikoita, joista elämä koostuu, eli alkuaineita. Ja maapallolta niitä löytyy. Miten ne aineet tänne maapallolle on tullut? Maapallo on siis noin 4,5 miljardia vuotta vanha. Ja tosiaan aurinkokunnan syntyvaiheessa, kun maapallo rupesi siitä massasta auringon ympärillä kasautumaan, niin sitä kautta se aine tänne tuli. Missä se aine on sitten maailmankaikkeudessa syntynyt, niin raskaat alkuaineethan syntyy tähtien sisällä tai tähtien räjähdellessä. Eli sieltä sitten on nämä raskaammat alkuaineet peräisin. Nyt jos me mietitään näitä rakennuspalikoita, jotka meitä yleensä meitä biologia kiinnostaa, niin tärkein alkuaine on ehdottomasti hiili. Hiilen järjestysluku 6, sillä on 4 ulkoelektronia ja tavallaan paikka siis 4, sillä on 4 vapaata kättä niin sanotusti, ja se tykkääkin muodostaa hyvin paljon erilaisia yhdisteitä, esimerkiksi pitkiä hiiliketjuja. Ja nyt hiili onkin kaikkien biomolekyylien perusta. Ja biomolekyylejä meillä nyt hiilihydraatit, proteiinit, rasvat ja sitten nukleinihapot, näitä tarkastellaan biologisessa lukiossakin paljon. No, sellaiset alkuaineet, mitkä kiinnostaa myös biologeja usein, on esimerkiksi typpi ja fosfori. Ja tälläkin kurssilla puhutaan typen ja fosforin kierroista. No, miksi ne kiinnostaa biologeja? No, nämä molemmat aineet on hyvin oleellisena osana monia biomolekyylejä. Typpeä esimerkiksi paljon proteiineissa ja sitten fosforia esimerkiksi nukleinihapoissa. Toki monissa rasvoissa myös. Eli alkuaineita on, rakennuspalikoita on, mistä se elämä sitten voi rakentua.
No nyt yksi asia vielä, mikä liittyy myös tähän maapalloon, ja nyt jos me nähtäisiin tuonne maapallon sisään, niin tiedätte, että maapallolla on ydin, ja meillä on vielä ulkoydin, joka on osittain sulaa metallia, ja nämä metallien virtaukset aiheuttaa sitten maapallolle magneettikentän. Ja se magneettikenttä on itse asiassa kauhean oleellinen elämän kannalta, koska se suojaa meitä avaruuden ja sitten myös auringon hiukkassäteilyltä. Eli tämä on myös hyvin oleellinen asia elämän olemassaololle. Yksi asia on sitten tietenkin myös ilmakehä, eli tämmöinen ohut kaasukehä, mikä löytyy maanpinnan päältä, ja se myös suojaa meitä esimerkiksi auringon säteilyä vastaan. Vielä voisi mainita sellaisen tekijän kuin aika. Aika on ollut meidän kaveri tällä maapallolla. Maapallo on siis noin 4,5 miljardia vuotta vanha, ja esimerkiksi meidän oma tähti aurinko on suunnilleen elämänsä puolivälissä, eli miljardeja vuosia tässä vielä aurinko paistaa, ja meilläkin olosuhteet pysyy maapallolla ihan hyvänä. Minkä takia tämä aika on ollut tärkeä? No se aika on mahdollistanut sen, että elämä on päässyt kehkeytymään pitkän ajan kuluessa, eli evoluutio on päässyt toimimaan pitkän aikaa. Ja evoluution tuloksenahan meillä on hirveä määrä lajeja tällä maapallolla. Eli evoluutio on se prosessi, millä lajit muuttuu ja esimerkiksi uudet lajit sitten syntyy. Eli me ollaan saatu olla tässä aika pitkään, ja se on sitten mahdollistanut hyvin monimutkaisenkin elämän täällä maapallolla. No, näistä elämälle suotuisista olosuhteista voitaisiin puhua vielä paljon lisääkin, mutta tässä ne tärkeimmät nyt ehkä tuli esiteltyä. Jos sitten siirrytään näihin tasoihin, joilla ekologi tai biologi yleisestikin luontoa tykkää katsoa, niin tämän kuvan avulla voitaisiin oikeastaan lähteä sieltä laajimmasta tasosta. Tässä kuvassakin näkyy maapallon biosfääriä. Biosfääri tarkoittaa maapallon eliökehää, eli sitä osaa maapallosta, joka on asutettu. Ja elämälle kaikista suotuisimmat olosuhteet nyt löytyy sitten täältä läheltä päiväntasaajaa, eli tropiikista, ja sitten taas aika läheltä maanpintaa, eli ei liian korkealta ilmakehästä tai liian syvältä merestä. Ja nyt jos miettii tätä tropiikkia, niin tropiikki saa paljon ja tasaisesti vuoden ympäri auringon säteilyä. Siellä on myös yleensä kosteet olosuhteet, ja nämä on hyvä juttu elämän kannalta. Biosfääri on suhteellisen ohut kerros, jos miettii koko maapallon kokoa, koska jos me nyt lähdetään vaikka kallioperässä menemään syvälle, niin olosuhteet muuttuu aika nopsasti epäedulliseksi, eli paine kasvaa, lämpötila kasvaa, happi vähenee. Toki meillä löytyy monia eliöitä useastakin kilometristä, eli ei se mahdotonta ole. Ne on sitten sopeutunut näihin olosuhteisiin, ja sieltä löytyykin paljon tämmöisiä ekstremofiilejä, eli ääriolosuhteissa viihtyviä eliöitä. Oikeastaan sama juttu, jos lähdetään ilmakehässä ylöspäin, kaasut harvenee, happi loppuu, säteily lisääntyy, ensin lämpötila laskee huomattavasti, ja tosiaan olosuhteet muuttuu epäedulliseksi. Lintuja voi lennellä jopa 10 kilometrissä, mutta nämäkin on tietenkin riippuvaisia niistä ekosysteemeistä, näistä alueista siellä alhaalla, eli pesiminen ja ravinto, ei ne siellä koko elämäänsä elä niin korkealla. Monet esitumalliset, eli prokaryootit, voi tehdä lepoitioita, jotka on hyvinkin korkealla ilmakehässä, mutta ne on tosiaan yleensä lepoition muodossa, ja aktiivisesti sitten elävät paljon alempana. No sitten jos me mietitään vaikkapa valtameriä, että kuinka syvällä siellä on elämää. No kyllä siellä on tosi syvällä elämää. Esimerkiksi Mariaanien hauta noin 11 kilometriä merenpinnan tasosta hyvin syvällä. Siellä on kylmä, siellä on kova paine, fotosynteesi eli yhteyttäminen ei tietenkään ole mahdollista siellä, koska siellä ei auringonvaloa ole. Siellä on paljon haasteita elämälle, mutta onko sielläkin elämää? Toki. Eli ihan syvällä valtameressäkin. Siellä nämä tuottajaketjut usein perustuu sitten tämmöiseen kemosynteesiin, joka on yhteyttämistä, eli sokereiden rakentelua sitten ei-auringonvalon avulla, eli se energia saadaankin jostain muusta.
muusta kuin auringosta. Se saadaan erilaisista kemiallisista yhdisteistä. No, tämä oli siis biosfääri, eli elokehä, tämä laajin taso, millä me nyt elämää sitten tutkitaan ja tarkastellaan. No, sitten seuraava tarkastelutaso alaspäin on niin sanottu biomitaso. Biomi voitaisiin suomentaa niin, että se on suurekosysteemi. Eli biomi on suurekosysteemi, ja tässä kartassa nyt näkyy maapallon joitakin suurekosysteemejä, eli biomeja. Meille tutuin biomi on varmaan tämä taiga, eli pohjoinen havumetsävyöhyke, joka näkyy täällä pohjoisella pallonpuoliskolla sekä Euraasiassa että sitten täällä Pohjois-Amerikassa. No, muita tuttuja tästä löytyy esimerkiksi aavikko, maailman suurin aavikko Sahara. Se voidaan käsittää biomiksi. Täältä löytyy trooppista sademetsää ja niin edelleen. Biomi on siis suurekosysteemi. Nyt ei tarkoita, että jos tässä on vaikka merkitty tämä taiga, täällä on pohjoinen havumetsävyöhyke, niin totta kai täällä taigan sisällä on paljon erilaisia alueita ja erilaisia systeemejä. Ei tämä ole mitään yhtenäistä massaa. Mikä kuitenkin on yhteistä sille biomille tai mikä sitä biomia määrittää, on suhteellisen yhtenäinen kasvillisuus ja siten myös muu eliöstö. Eli esimerkiksi pohjoisella havumetsävyöhykkeellä valtapuut ovat havupuita ja se vaikuttaa sitten siihen muuhunkin eliöstöön hyvin vahvasti. No, mikä siihen kasvillisuuteen puolestaan vaikuttaa maapallolla? No, siihen vaikuttaa ilmasto-olosuhteet ja maaperäolosuhteet sitten hyvin vahvasti. Nyt jos sä mietit, että mitä sun pitää näistä biomeista tietää, niin kannattaa vähän hahmottaa, mistä päin maailmaa löytyy minkäkinlaisia biomeja, mikä on näiden yleisimpien biomien olosuhteet, yleisimmät olosuhteet, eli miltä siellä näyttää, minkälaisia eliöitä sieltä löytyy. No, jos lähdetään seuraavalle tasolle alaspäin tai tavallaan suppeampaan tasoon, päästään ekosysteemitasoon. Ja ekosysteemi nyt on oikeasti ekologeille aika tärkeä käsite ja pitäisi osata määritellä ja ymmärtää, mikä se ekosysteemi on. Lyhyesti sanottuna ekosysteemi koostuu alueen kaikista bioottisista ja abioottisista tekijöistä. Bioottinen tarkoittaa elollista ja abioottinen tarkoittaa elotonta. Ja te nyt olette jo varmaan tähän mennessä opiskellut ja tiedätte, mitä elämä tarkoittaa, mikä on elävää. Eli elävät olennot, oliot koostuvat soluista, se on elämän perusominaisuus. Ja kaikki, jotka koostuu soluista, niin kuuluu sitten näihin bioottisiin tekijöihin. Abioottisia tekijöitä, esimerkiksi tuulet, säteily, pH, vesi, kaikki tämmöiset tekijät siinä systeemissä, jotka eivät ole elollisia. No, tässä kuvassa nyt perinteistä suomalaista järvimaisemaa Näsijärven rannalta Kapeenkylästä Pirkanmaalta. Ja tässä kuvassa nyt esimerkiksi näkyy järviekosysteemiä ja metsäekosysteemiä. Ja nyt ekosysteemi on vaan siis ihmisen tapa hahmottaa sitä systeemiä ja se on aina ihmisen rajaama alue. Ekosysteemit eivät ole tarkkarajaisia niin kuin luonnossa tai ne eivät ole eristyneinä toisistaan. Jos me nyt mietitään vaikka, että ekologeina meitä kiinnostaa tuo järviekosysteemi, niin ok, me voidaan rajata se järvi ja tutkia sitä järveä ekosysteeminä. Me voidaan tutkia kaikkia sen eliöitä ja mitkä tekijät siihen vaikuttaa. Mutta meidän täytyy muistaa, että se järviekosysteemi sulautuu tuohon metsäekosysteemiin, mikä tuolla taustalla näkyy, koska siinä on tuo ranta-alue, sitten tuo metsäekosysteemi tuolla hyvin vahvasti vaikuttaa tähän järviekosysteemiin, sieltä tulee ravinteita valuu ja niin päin pois. Eli tavallaan ne ekosysteemit on aina vahvasti vuorovaikutuksessa ja ne rajat on usein häilyvät. Ekosysteemi voi olla iso, me voidaan miettiä jotain suurta no esimerkiksi biomi, suurekosysteemi, voidaan miettiä jotain suurta aavikkoaluetta, tai sitten me voidaan puhua vaikka jonkun puron ekosysteemistä. Voidaan puhua myös vaikkapa ihmisen suolistosta, siellä on oma pieni ekosysteeminsä. Eli se ekosysteemin laajuus, suuruus riippuu vain siitä, mitä me halutaan tarkastella. Ekosysteemibiologeja tai ekosysteemiekologeja kiinnostaa hirveästi
aineiden kierto ja sitten energiavirtaus systeemissä. Ja sitä tuutte tälläkin kurssilla opiskelemaan. Eli kiinnostaa se, että mistä ne aineet tulee, minne ne menee, miten ne muuttaa muotoaan, miten kaikki elävä liittyy siihen. Energia. Mistä se energia tulee ja minne se menee? No nyt esimerkiksi tässä kyseisessä metsäekosysteemissä, niin no se energia tulee auringosta. No minne se menee? No loppuviimeksi se haihtuu lämpönä ympäristöön. Eli aineiden kierto ja energian virtaus kiinnostaa ekosysteemin ekologeja. Tästä voi jatkaa sitten sille seuraavalle tasolle alaspäin tavallaan, eli eliöyhteisötasoon. Eliöyhteisö tarkoittaa alueen kaikkea elollista, eli kaikkia bioottisia tekijöitä. Eli esimerkiksi nyt, jos tässä meillä on tämä järviekosysteemi, niin sen järven eliöyhteisö koostuu niistä ahvenista ja kuhista ja särjistä ja kaikista kaloista ja kaikesta planktonista ja vesikasveista, kaikesta elävästä, mitä siinä järvessä on. Eli se on eliöyhteisö, kaikki bioottiset tekijät. Eliöyhteisöekologeja kiinnostaa nyt, miten ne lajit siellä systeemissä suhtautuu toisiinsa. Eli kiinnostaa se, minkälaisia lajien välisiä suhteita löytyy, ketkä on tämmöisessä plus-plus-suhteessa, että ne lajit hyödyttää toisiaan. Tämä on kauhean yleinen suhde luonnossa. Ketkä kilpailee keskenään, eli taistelee resursseista, ketkä ei vaikuta toisiinsa oikeastaan kauheasti, ketkä kiusaa toista ihan syyttä. Tämmöisiä. Eli lajien väliset suhteet kiinnostaa eliöyhteisöekologeja. Niitä tuutte oppiin tällä kurssilla kyllä ihan kattavasti. No, jos vielä mennään suppeampaan tarkastelutasoon, niin puhutaan populaatiosta, ja meillä on siis populaatioekologia. Populaatio tarkoittaa samalla alueella samaan aikaan saman lajin yksilöitä. Eli saman lajin yksilöt, jotka on samassa paikassa samaan aikaan, muodostaa populaation. Populaation jäsenet ainakin teoriassa voivat siis olla vuorovaikutuksessa keskenään. Tässä kuvassa nyt esimerkiksi tuossa järvessä niin meillä on siellä kuhapopulaatio ja siellä on ahvenpopulaatio ja niin päin pois. Populaatioekologeja kiinnostaa ne populaation ominaisuudet. Syntyvyys, kuolevuus, muuttoliike. Kiinnostaa se, että minkä takia kannat välillä räjähtää, eli kasvaa eksponentiaalisesti, mikä siihen vaikuttaa, mitkä tekijät. Eli populaatioekologi tutkii sen populaation ominaisuuksia. Ja tähän perehdytte myös tällä kurssilla. No, seuraava sitten suppeampi taso, millä luontoa voidaan tarkastella, niin on tämä yksilötaso ja yksilöekologiaa. Tässä nyt siis on kala, tässä on kuha, viime aikoina niin kuuluisaksi tullut kuhayksilö. Ja yksilöekologeja kiinnostaa tämän yksilön ominaisuudet, vaikkapa käyttäytyminen tai morfologia, sopeutuminen, jotkut tämmöiset ominaisuudet. Nyt eläimillähän yleensä yksilö on helppo erottaa, eli tässä nyt on ihan selkeä kokonaisuus. Tässä on yksi kuha ja me ollaan tyytyväisiä, koska tämä on selkeä tämä asia. Muistakaa, että kaikkialla eliökunnassa ei näin suinkaan ole. Joskus on vaikea sanoa, mihin yksi loppuu ja toinen alkaa. Mutta tosiaan eläimillä yleisesti yksilön erottaminen on aika helppoa. No, tässä tuli nyt jo käytyä näitä tarkastelutasoja, millä se ekologi sitä luontoa katsoo. Määritelläänpä nyt sitten vielä se käsite ekologia. Ekologia on siis biologian osa-alue ja ekologia tutkii eliöiden välisiä vuorovaikutussuhteita, mutta myös eliöiden ja elottoman luonnon vuorovaikutussuhteita. Eli ekologia kiinnostaa kaikki nämä bioottiset suhteet, mitä luonnosta löytyy, mutta sitten bioottisen ja abioottisen maailman vuorovaikutus. Yksinkertaisesti sitä on ekologia. Ja tässä nyt opit jo näitä eri tasoja, millä ekologi sitä maailmaa katsoo. Nyt sitten, jos mennään tähän toiseen kurssiin aiheeseen, eli ympäristöekologia, niin ympäristöekologia nyt sitten onkin jo vähän eri asia. Lyhyesti ympäristöekologia on sitä, että tutkitaan ihmisen vaikutusta luonnonsysteemeihin. Eli tavallaan se on ekologia, mutta sitten otetaan ihmisen vaikutus siinä mukaan. Eli ympäristöekologia tutkii sitä ihmisen vaikutusta ja toimintaa luonnonsysteemien kannalta. Ja nyt tässä kuvassa on aika hyvin havainnollistettu se, että minkä takia ympäristöekologia nyt on niin merkittävä tieteenala nykyään. Tässä näkyy X-akselilla vuosiluvut,
tässä ollaan jo tulevaisuudessa 2050, no täällä on 1800-luku, ja sitten Y-akselilla näkyy ihmispopulaation koko miljardeina. Tällä hetkellähän ollaan reilussa 7 miljardissa. Ja tässä näkyy nyt jotain mielenkiintoista. Mitä on tapahtunut? Ja nyt 1800-luvulla ihmispopulaatio oli hieman, no siinä noin miljardissa. Se oli jo siihen mennessä kasvanut, eli sitä aikaisemmin se oli ollut vielä pienempi se ihmispopulaatio. Mutta sitten 1900-luvulla nähdään tämmöinen jännittävä, räjähtävä kasvu, melkein eksponentiaalinen kasvu ihmispopulaatiossa. No, mitä tässä on tapahtunut? No, te tiedätte historiassa, mitä tässä on tapahtunut. Tässä on tapahtunut muun muassa teollistuminen, on tullut paljon keksintöjä, jotka on muuttanut ihmisen toimintaa globaalisti hyvin vahvasti. Samaan aikaan sitten se on mahdollistanut esimerkiksi terveydenhuollon, lääketieteen kehityksen, joka on merkittävästi vähentänyt ihmisten kuolevuutta globaalisti. Eli ihmisellä on tapahtunut tämmöinen väestöräjähdys. Ja tästä sitten lisää kurssin aikana sitten, että mitä tälle väestöräjähdykselle on tapahtumassa ja kuinka se ihminen nyt sitten vaikuttaa ympäristöön. Mutta tässä kuvassa nyt siis se syy, minkä takia meillä edes on sellainen tieteenala kuin ympäristöekologia. Täytyy muistaa, että ihminenhän on totta kai vaikuttanut luontoon jo tuhansia vuosia. Maanviljely alkoi jo kauan sitten, yli 10 000 vuotta sitten, ja toki ollaan vaikutettu ympäristöön vahvasti jo ennen tätä teollista vallankumousta, mutta kyllä se skaala on ihan eri tänä päivänä kuin satoja vuosia sitten. No, nyt vielä muutama käsite hautumaan heti tästä alkukurssin aikana. Eli ensimmäinen on ekosysteemipalvelu, ja tässä kuvassa nyt esimerkiksi näkyy eräs ekosysteemipalvelu. Ekosysteemipalvelu tarkoittaa jotain palvelua tai hyödykettä, hyötyä, jonka luonto tuottaa ihmiselle. Ei tietenkään ajatuksena, että tuotanpa tämän nyt ihmiselle, vaan ajatuksena se, että ihminen siis hyötyy siitä luonnon toiminnasta jollain tavalla. Ja ekosysteemipalveluja nyt on esimerkiksi ihan ravinnon saaminen, se, että kalastetaan, voidaan hakata metsää, saadaan siitä puuta. Se on sitä, että kasvit yhteyttää ja pistää happea tonne ilmakehään ja sitoo hiiltä. Se on ekosysteemipalvelu. No, tässä kuvassa nyt näkyy tämmöinen pölytysekosysteemipalvelu. Tässä on siis pölyttäjä ja kukka. Ja minkälainen suhde niillä siis on luonnossa, niin sehän on semmoinen plus-plus-suhde. Eli toi kukka lahjoo hyönteistä, sanoo sille, että tule tänne, minulla on sinulle sokerinestettä, saat ruokaa. Ja samalla sitten siihen hyönteiseen tarttuu sukusoluja tuosta kukasta. Kasveilla on se lähtökohtainen ongelma, että ne ei kipitä tuolla ympäriinsä, eli ne ei pääse liikkua aktiivisesti, mutta ne haluaa kuitenkin levitellä niiden sukusoluja ympäriinsä, niin tämmöinen suhde pölyttäjän kanssa on yksi vaihtoehto siihen. No, tämä on siis se niiden suhde, niin on plus-plus-suhde. Miten se hyödyttää ihmistä? No, pölyttäjät pölyttää monia meidän ravintokasveja, eli sitä kautta ihminen on ravinnon tuotannossa riippuvainen näistä pölyttäjistä. Ja nyt on huomattu, että viimeisten vuosien aikana, viimeisen 10 vuoden aikana globaalisti pölyttäjät on vähentynyt merkittävästi. Syitä voi olla monia, voi olla kemikaaleja, voi olla erilaisia sieni-infektioita, jotain tämmöisiä, mutta fakta on se, että pölyttäjät on vähentynyt. Ja se vaikuttaa sitten jo ihmisenkin siihen ravinnon tuotantoon. Ja nyt hyvä kysymys on se, että onko meillä tosiaan tulevaisuudessa siellä ihmisiä pölyhuiskan kanssa sitten pölyttämässä meidän erilaisia ravintokasveja. Eli tässä nyt yksi esimerkki jo ekosysteemipalvelusta. No, tämän käsitteeseen eli vähitys. Sana koulussa opetetaan monissa aineissa. Ihan varmasti olet sen kuullut. Sustainable development on englanniksi tämä. Ja kestävä kehitys tarkoittaa nyt lyhyesti sitä, että käytetään luonnonvaroja ja toimitaan siihen malliin, että tulevillekin sukupolville jää jotain, mitä käyttää, ja että heilläkin on sitten tarpeeksi hyvä elintaso. Toisin sanottuna se tarkoittaa sitä, että ei sössitä näitä systeemejä niin pahasti, että ne esimerkiksi romahtaa niin, että pellot ei tuota tai kalastetaan kalat tuolta meristä loppuun. Eli ajatellaan vähän tulevaisuuteenkin, ajatellaan niitä jälkipolvia.
Ja tässä kuvassa nyt näkyy tämmöisiä YK:n erilaisia tavoitteita kestävän kehityksen kannalta. Tämä on tavoitteet 2030. Ja tästä kuvasta nyt huomaa, että tähän liittyy paljon muutakin kuin tämmöistä ekologista systeemien toimintaa tai biologiaa. Tähän liittyy koulutusta ja köyhyyden poistamista ja muuta. Näistä tarkemmin sitten loppukurssista me käydään kestävä kehitys ihan tarkasti läpi ja jaotellaan se osa-alueisiin ja mietitään tosiaan pikkasen tarkemmin. Tässä kuvassa nyt esimerkiksi tämä Life Below Water liittyy kestävään kehitykseen niin, että olisi fiksua kalastaa tällä hetkellä vähän vähemmän, jotta kalakannat uusiutuisi paremmin, jotta niitä kaloja sitten olisi tulevaisuudessa myös. Tällä hetkellä ihminen liikakalastaa, puhutaan ryöstökalastuksesta, jopa näitä maapallon valtameriä. Ja tosiaan kalastaa siihen malliin, että siellä on nyt lajeja, jotka uhkaa kadota kokonaan pois, koska niitä liikakalastetaan. Ja se on tavallaan aika tyhmää, koska sitten jos ne kalastetaan pois, ne ei pääse lisääntyä ja tulevaisuudessa sitten sitä kalaa ei ole. Mikä ongelma kestävässä kehityksessä on tietenkin se, että ihmisellä on vaikeuksia ajatella pitkälle tulevaisuuteen. Meidän toiminta perustuu aika pitkälle tämmöiseen välittömään tyydytykseen ja välittömään palautteeseen. Ja esimerkiksi talous ja yhteiskunta pyörii aika pitkälle nykyhetkessä. Ja tämä on nyt se lähtökohtainen kestävän kehityksen ongelma. Hyvä. Tässä on ensimmäisen nauhoituksen kuvalähteet. Kunnianotan vain yhdestä kuvasta, muut on haettu verkosto, ovat siellä julkisessa jaossa yleisessä käytössä. Toivottavasti tämän nauhoituksen jälkeen osaat pikkasen sanoa, mitkä tekijät mahdollistaa elämän maapallolla, mitä on ekologia, mitä on ympäristöekologia, millä eri tasoilla ekologi voi luontoa katsoa ja sitten vielä ymmärrät kestävän kehityksen ja ekosysteemipalvelut. Jos tämä on hallussa, niin erittäin hyvä. Opiskelun iloa sulle ja palataan sitten taas seuraavien nauhoitusten parissa. Moikka!